otti vastuun. Hän tuli varoittamaan, vaikka sai kurkinsa joka käännöksessä papilta. Täällä pohjan tähden alla, kotimaamme on. Jos usko olisi tätä elämää varten, olisimme maailman surkuteltavimpia ihmisiä. Usko on tuota varten. Odotamme häntä, pääsyä kotiin, ja me julistamme Jeesuksen, Kristuksen voimaa ja tulemista. Sitähän se Paavali sanoi 2000 vuotta sitten. Tänä päivänä julistetaan voimaa, että kukaan ei puhu tulemuksesta. Se on merkki. 30 vuotta on vierähtänyt äkkiä, mutta tilastollisesti sillä on jo merkitystä. Kun tulin uskoon, pyörin helluntalaisten parissa,
ulkomailla ja helluntalaisilla omat riitit ja rituaalit. Ja eräs tällainen oli, ei tarvinnut sanoa, että Jeesus tulee niin kuule katsomaan ja se lähtee. Halleluja! No se on hienoa se kansa, kun odottaa. Oli sitten Italiassa tai Euroopassa tai missä tahansa. Kertokö se on? No, ehkä se nyt oli tapa, mutta joka tapauksessa ihan kiva tapa. Ja käytiin sitä hyväksi, totta kai. Aina odotin tässä kohtaa kokouksessa, nyt mä rämätän. Jeesus tulee! Halleluja! Italiassa meinas katto lähtee, kuule ne pomppisi ja mä sanoin, että ihan just nyt tuot heti odottaa. Kyllähän tulee haketari hyppiä vastaan. Mutta ei nykyään kannata enää mitään huutaa. Se oli joskus vuonna. Olisikohan se ollut, ootapas nyt. 98, jossakin siinä vaiheessa, koska mä niin panin sen merkille. Loppu halleluja huudot. Tämä on jostakin syytä loppu. Ja sitten siitä eteenpäin, vaikka mä kuinka karjaisen Jeesus tulee, niin leuka vaan tuli alas. Ihan totta. Mä oikein, mihin? Kukaan ei sanonut halleluja. Kuka tulee? Ikään kuin ne olisi koskaan kuullut. Ja silloin mä ajattelin, että hetkinen, taas toteutui profetia. Hän tulee silloin, kun ei kukaan häntä odota. Jeesuksen tulemuksesta ei paljon saarnata. Mä tiedän miksi. Mikä päivä se on, sanoo profetta? Se on pimeyden päivä. Se on tuomion päivä. Sen takia ihmiset pelkäävät sitä. Ja uskovilla on vähän huono omatunto. Ja kun on huono omatunto, niin kyllähän te tiedätte, mitä liha tekee. Kapakkaa kaljaa ja halleluja! Olen ajatellut myöskin, että hei, mistä tämä ylistys on tullut? Onko se tullut kiitoksesta vai vähän huono omatunto? Niin kuin pakanatkin hypitään kauheasti ja Herra, kato mitä me rakastetaan. Kato Herra, Herra. Se on just sitä. Kun ei ole uskoa, niin juutalaisillekin profeetat sanovat, Jumala sanoo näin, te ylistitte Herraa huulillanne, mutta hän on lähtenyt teidän sydämistänne. Vie pois minun edestäni sinun ylistyslaulusi. Ja opettakaa tyttärillenne itkuvirsiä, sillä tuomiopäivä on edessä. Näin minä ajattelen siitä, kuolemat tämä laulan ylistyslauluja, koska te ostatte niitä paremmin kuin noita kolkantalauluja. Juu, ne käy paljon paremmin kaupaksi. Mäkin olen lopettanut kolkantalauluja. Puhun tässä vaan muodollisesti ja myy niitä sitten näitä hauskimpia lauluja. Sekin on yksi merkki. Ihan totta. Mä oon ihan paitsi, jossa kun mä olen näitä vanhan viinin miehiä, on tullut uusia, jotka vetelee kaiken muista. Ne menee kaupaksi ja mä sanon, että harmi kun ei mene kaupaksi. Se on myöskin yksi ilmiö. En tiedä, mutta minä oon sitä mieltä ja uskon vakaasti, Jeesuksen tulo on ovella. Se on ovella. Me emme vaan näe sitä, koska me olemme sokeita. Sinä olet sokea. Sinä olet alaston. Minä suosittelen sinulle ostamaan. En ole löytänyt muuta kohtaa Raamatusta. Jumala antaa kaiken ilmaiseksi, mutta nyt se heittäytyy pihiksi. Ei saada silmävoidetta ilmaiseksi. Se on ostettava. En tiedä tarkkaan, mitä se tarkoittaa, mutta kyllä sieltä vastaus löytyy, kun kyselee. Osta minulta silmävoidetta, että näet alaston. Usein siterataan saarnoja syntisille. Katso, Jeesus kolkuttaa ovella ja haluaa aterioita. Hei, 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 hei. Älä sitä syntiselle sano. Hän ei edes kuulu Kristuksen ruumiiseen. Tämä Raamatun kohta on siinä, missä hän kolkuttaa oman seurakuntansa ovella. Hän kolkuttaa oman seurakuntansa ovelle. Ja oven ei kolkuteta sisältä päin, vaan ulkoa päin. Hän on jo ulkona. Hänet on jo heitetty ulos. Koska jos sinä tiedät, että seurakunnassa saarnataan Jumalan sanan vastaisesti, sitä ei voi kutsua Kristuksen seurakunnassa. Se on menettänyt ja silti me puhumme, että joku kuuluu seurakuntaan. Jos siellä saarnataan Jumalan sanan vastaisesti, lähtikää sieltä ulos. Ai ovet paukkuen. No ei. Hän sanokaa, että minun nimeni pois sieltä, mutta minä käyn täällä säännöllisesti. Koska silloin sinua ei voi erottaa. Niin. Kato, jos olet seurakunnan jäsen, eli
Uskonnollisen yhteisön jäsentä on ovella juoni. He kutsuvat hengellistä yhteisöä seurakunnaksi. Ei hengellinen yhteisö seurakunta. Siinä kokoontuu seurakunta. Se on eri asia. Ja sen vuoksi, jos siellä saarnataan väärin, sanon nimi pois. Niin ei voi erottaa sinua. Saahan siellä käydä. Niinhän Jeesuskin kävi siellä, kunnes ne kantoi ulos. Se on suola. Lahkohenki on se, että ovet aukkoon, minä perustan oman. Joo. Ja sitä paitsi minä otan puolet tästä seurakunnasta, minun seurakuntaan. Tätähän on harjoitettu kautta vuosia. Se on kirkkopolitiikkaa. Revitään Kristuksen ruumista, koska halutaan hengetä. Meillä on yksi pää, se on Kristus. Joko sinä olet siinä ruumissa, tai et ole. Oli sinun nimesi, tai ei ollut. Koska Jeesus sanoi, iloitkaa, että teidän nimenne on taivasten kirjoissa, ja onneksi sinne papit ei pääse mukaan. Tämä sama asia oli jo Paavalin aikana. Paavalia syytettiin vaikka mistä. Niin Paavali sanoi, kuka voi minun erottaa Jeesuksesta? Tuossa kysymään Jumalalta, kenet sinä haluat tämän kansan johtaa? Tämä veli luki, mulla on niin huono muisti, mikä kohta se oli Raamatusta, minkä sen hetkinen presidentti Kyösti Kallio sanoi, on kansakunnan häpeäksi. Kun mikä se oli Jumalan sanasta? Vanhuskaus kansan korottaa, mutta synti kansakuntien häpeä. Kyösti Kallio julkaisi sen radiossa. Aivan. Kyösti Kallio. Suomella on ollut hyviä presidenttejä, mutta nyt katsokaa vähän. Raamattu sanoo, kun lapset ja naiset hallitsevat, maa kaatuu pitkin pityttää onnettomuuksiin. Amen. Se lukee siellä. Ja nyt tämä Finlandia ja hei, veljet, sisaret, ne ovat taistelijoita. Totta kai ei anneta periksi. Me ei anneta periksi, koska meillä on elävä Jumala. Emme me omassa voimassa mihinkään lähde, vaan me teemme parannusta. Sanomme, Herra, armahda tätä kansaa. Herra, armahda ja tuo meidät takaisin totuuden tielle. Ei viisastelulle, vaan totuuden tielle ja rakkaudessa mennä varoittamaan. Ja nyt, Finlandia. Väinö Sola-teksti. Kuunnelkaa, mikä teksti oli vielä silloin, kun Jumalalta huudettiin apua. Tämä pitäisi Pohjanmaalla, kuulkaa nyt kolahtaa. Mä aina luottanut, että täältä lähdetään. Hei, tässä joku mainitsi, että niillä on ylivainio herätys. Joo. Eikö se niin, mistä kylästä niillä oli kytys? Eikö se ollut tuolla jostakin alahärmästä? Mistä? Joo. Mutta tiedättekö te, mihinkä tämä ryssä tuotiin Venäjältä? Lapualle meidät tuotiin. Joo. Meille tuotiin Venäjältä pankkileiriltä Lapualle, Alahärmä, Voltin kylä. Siellä mä oon kasvanut. Joku ei sitä kylää huomaa.
ja rauha toivoen uurastaa. Rakas taivaallinen Isä, sinä et koskaan lapsiasi hylkää, jota sinä rakastat, sitä sinä kuritat. Herra, me haluamme olla kuin jo. Sinä annoit, sinä otit. Kiitti olko, Jumala. Varjele meidän arvostelevia huuliamme. Anna meidän nöyden mieli tunnustaa. Herra, sinä olet meidän Jumalamme. Herra, sinä olet Suomen Jumala. Herra, sinä olet antanut siniristilipun. Herra, se on risti. Se on risti. Opeta meitä kantamaan tämä risti. Nöyränä niin kuin sinä. Herra, me kansana pyydämme, anna meille anteeksi. Anna meille se mieli, että mekin annamme anteeksi venäläisille. Anna meille anteeksi antava mieli, niin kuin sinulla on, Jumala. Tapahtukoon sinun tahtosi, tulkoon sinun valtakuntasi.